kiitos kutsusta kommentoida tätä kansalaisaloitetta. Tulee ehkä järkytyksenä joillekin, jotka ei tunne kansantaloustiedettä kovin hyvin. Ehkä järkytyksenä niillekin, jotka sitä tuntee, mutta rahallaan on yllättävän pieni rooli taloustieteessä. Ja senkin osalta, sikäli kun siinä on erityisasiantuntemusta, niin mä en kuulu heidän joukkoonsa. Eli kun mä oon koko ikäni tutkinut tulonjakoa, niin mä oon ollut yllättävän vähän kiinnostunut rahasta ja siihen liittyvistä ongelmista. Ja tämä värittää nyt näitä mun kommentteja myös, jotka suhtaudun tähän varsin sympaattisesti. Mutta mun kommentit tulee olemaan osin tällaista kysymyksien asettamista näiden ajatusten suhteen, jotka osin menee varsin pitkälle, mutta osin mun mielestä ehkä strategisista syistä ei mene riittävän pitkälle, tai ei ehkä puhu joistakin sellaisista ongelmista, ja ei vähiten talousdemokratiaan liittyvistä ongelmista, jotka mun mielestä meillä nykyyhteiskunnassa on vähän heikosti ratkaistu. Tätä nykyisen ikään kuin rahapolitiikka, jossa on laajasti, tai ikään kuin rahaan liittyvät instituutiot. Niihin liittyy monia ongelmia, jotka tunnustetaan verrattain laajalti, erityisen radikaalia ideoita. Mä palaan tähän vähän myöhemmin. Yksi selkeä ongelma, joka on syystä viimeiset 90 vuotta ollut tapetilla, on pankki- ja finanssisektorin holtittoman toiminnan muille aiheuttamat merkittävät kustannukset, josta aika pitkälle finanssikriisistä oli kyse, että pitää olla varsin joko markkina- tai kapitaalifundamentalisti, jotta ei näkisi, että finanssisektori antaa päävastuun siitä, että tässä ollaan ollut kansainvälisesti aika heikossa taloustilanteessa monta vuotta. Mutta se on yksi selkeä ongelma, joka mun mielestä tunnustetaan monilla tahoilla. Toinen on se, että miten raha yleensä toimii kansantaloudessa. Tämä on ollut monesta syystä osin tästä samasta, että finanssisektorin aiheuttamat ongelmat koituivat meille kaikille varsin kalliiksi. Toinen on sitten se, että millä tavalla ylipäätään esimerkiksi keskuspankki vaikuttaa talouden toimintaan ja niin edespäin. Se on toinen kokonaisuus. Mutta kolmas osa, joka mun mielestä nyt siinä tekstissä, joka mä oon tämän nähnyt, nautti ehkä vähän liian pientä roolia, on maksuliikenne ja ihmisten tilit. Mä ehkä aloitan siitä päästä. Siis nythän yksi julkisen sektorin keskeisiä rooleja yhteiskunnassa on varmistaa, että yhteiskunnallisten toimijoiden perusedellytykset toimia on kaikilla olemassa. Eli meillä on kaikilla yhtäläinen äänioikeus, ei tarvitse tehdä mitään erityistä sen puoleen, muuta kuin elää 18-vuotiaaksi ja niin edespäin, jotta sen saa. On joitakin muita tällaisia perustehtäviä. Me esimerkiksi pidetään, että koulunkäynti kuuluu näihin, että se ikään kuin kaikille lankeaa. Meillä on myös mun mielestä nerokas lapsilisäjärjestelmä ja niin edespäin, ikään kuin ihmiset otetaan. Mutta käytännössä nykymaailmassa toiminen edellyttää joitakin muita asioita myös, ja yksi niistä on se, että on pakko olla joku tili, jonka kautta pystyy hoitamaan maksuliikennettä. Ja tämä on jotenkin mun mielestä nurinkurista, että esimerkiksi sellainen perusfunktio nykyään yhteiskunnassa kuin itsensä tunnistautuminen on delegoitu yksityisille pankeille pankkitunnusjärjestelmän kautta. Se on mun mielestä ilmiselvästi asia, joka täysin yksiselitteisesti olisi viranomaistoiminta, joka kuuluu
kuuluu viranomaisille eli julkiselle sektorille. Itse asiassa siitä olikin, siis oli sellainen henkilökortti jossain vaiheessa, missä tähän pyrittiin, mutta se on ilmeisesti heivattu. Ja nyt mennään sitten tällä yksityisellä pankkijärjestelmän tunnustautumisella. Eli tavallaan ikään kuin, jotta voisi toimia täysvaltaisesti yhteiskunnassa, on pakko olla tili pankissa, johon yleensä liittyy yksityisiä maksuja. Me ikään kuin subventoidaan yksityisiä pankkeja sillä, että me ollaan niin kuin suuri osa viranomaisille kuuluvista funktioista yksityistä. Tämä on asia, joka mun mielestä nimenomaan talousdemokraattisesta näkökulmasta, joka hän olisi voinut tarttua huomattavasti tanakammin. Siis, mikä on sellainen yhteiskunta, joka maksaa jokaiselle lapselle kuukausittain merkittävän rahasumman, mutta maksaa sen yksityiseen pankkiin, jossa se on mukana tässä destabiloivassa järjestelmässä. Se on aivan kaistapäistä. Mutta tämä sitten liittyy sen käytännön. Meillä on yksi instituutio tässä maassa, jolla on laaja konttoriverkosto, jonka kanssa kaikki kansalaiset jossain vaiheessa elämäänsä asioi, ja joka myös käy reippaasti kirjeenvaihtoa meidän kaikkien kanssa, se on Kansaneläkelaitos. Et Kansaneläkelaitos mun mielestä on ilmiselvä instituutio, johon jokaiselle ihmiselle, joka Suomessa asuu, voisi perustaa tilin, jota hän voi käyttää maksuliikenteeseen, riippumatta siitä, onko meillä rinnakkainen tilijärjestelmä vai ei. Siis ei ole mitään syytä siihen, että ikään kuin meillä on joku niin kuin kansalaisvelvollisuus olla asiakkaana yksityisessä pankissa, kun meillä on sellainen julkinen instituutio, joka voisi tämän funktion hoitaa. Itse asiassa pitäisin nyt, me ikään kuin, Valtteri korosti muutaman kerran, että tässä ei ole kieltämässä pankkia eikä niin kuin sosiaalisoimassa pankkijärjestelmää, mutta tämä on alue, jossa mun mielestä perustellusti, nimenomaan talousdemokratian näkökulmasta, olisi syytäkin mennä pidemmällä kuin mitä olette tässä menemässä. Mua hieman askarruttaa tämä kelluvan rinnakkaisvaluutan tuominen. Kun kelluva kurssi on olemassa, niin se heti tuo spekulatiivisten sijoitusten mahdollisuuden. Ja nyt sinänsä niin mulle nyt ei ole täysin selvää, että se tässä olisi kaikkein suuri riski, mutta meillä on nyt aika paljon kokemusta toisen tyyppisen rahan olemassaolosta, joka on tällainen niin kuin yksityiseen elektroniseen rahanluontiin perustuva järjestelmä, josta nyt keskeisin tällä hetkellä lienee Bitcoin. Ja Bitcoin, josta myöskään en tiedä kovin paljon, mua kiinnostaa lähinnä siinä se teknologiapuoli, eikä niinkään se rahan käyttö. Mutta se, mikä sitä luonnehtii, on paitsi se, että se on ilmeisesti erittäin suosittua rikollisten keskuudessa, se, että sen arvo vaihtelee aivan valtavasti. Siis kaikki tällainen niin kuin arvon vaihtelu on meidän hyvinvointia vähentävää ja tuo epävarmuutta, ja me niin kuin tarvitaan vähemmän ja enemmän epävarmuutta elämässä. Tietenkin tämä vaihtokurssikysymys sellaisessa tilanteessa, jossa tämä on niin kuin hyvin laajalle levinnyt ja siis on pääasiallinen maksuliikenteen väline, se sitten ei ole kovin merkittävä murhe enää, mutta pitkälle voi olla. Aina mä jotenkin jostain syystä ajattelen asioita pitkälle meitä sitovien juridisten normien, normistojen kautta, jossa tässä tilanteessa verrattain olennainen lienee EU:hun ja siis Euroopan talous- ja rahaliittoon kuuluvat säädökset. Ja mä en tiedä, tämä on itse asiassa kysymys, että missä määrin juristien kanssa on selvitelty sitä, että onko tällainen kokeilu mahdollista EU-sopimusten puitteissa vai ei. Vähän muista syistä pidän suhteellisen tärkeänä sitä, että me suurin piirtein toimitaan niiden sitoumusten mukana, joita meillä on. Tämä on itse asiassa nyt sitten kysymys Valtterille, että onko tässä niin kuin ongelmia tämän EMUn kautta. Tässä Ruotsi on vähän eri tilanteessa, kun Ruotsia nimenomaisesti eivät sido, niillä on ikään kuin
tosin ei täysin juridisesti selkeä, mutta kuitenkin erivapaus eurojäsenyydestä, niin, niin ne on myös tässä suhteessa vapaampia toimimaan, kuten esimerkiksi Islanti tässä tilanteessa myös. En aio kauhean pitkään tässä jorista, mutta mulla on ehkä muutama sitten kysymys, joita mä tein liuta ikään kuin ranskalaisia viivoja, joista joko voidaan keskustella, jos on aihetta tai ei. Yksi on se, että tästä on Paul Krugmanilla on hän on itse asiassa aika monessakin kirjassaan käyttänyt esimerkkinä selittääkseen, miten taloustaantumat voi syntyä. Tästä esimerkkiä Washingtonissa toimineesta lapsenvahtiringistä, joka toimi niin, se oli verrattain laaja, ja idea oli se, että jos mä toimin lapsenvahtina sun lapsille, niin mä saan lapsenvahtitililleni yhden lapsenvahtikerran, jota mä sitten voin käyttää ikään kuin maksaakseni jollekin toiselle, joka tulee vahtimaan mun lapsia. Tämä liittyy sitten aikamoinen joukko vanhempia, se toimii aika pitkään, mutta sitä vaivasi tällainen perintaantuma-ajatus, eli syntyi tilanteita, joissa aika moni ajatteli, että nyt me halutaan kerryttää tätä meidän lapsenvahtitiliä, että me ei käytetä niitä meidän oikeuksia, joita meillä on, vaan kerrytetään niitä, jotta me sitten voidaan käyttää niitä vähän enemmän kerralla, voidaan mennä ulos useampana iltana peräkkäin ja niin edespäin. Mutta kaikki rupesi tekemään tätä samanaikaisesti, jolloin seurauksena tietenkin se, että kysyntää niille lapsenvahtipalveluille ei myöskään ollut. Ja itse asiassa se ringin toiminta niin kuin oli suurissa vaikeuksissa tästä syystä. Ja kai mun kysymys, kuitenkin tämä raha rinnakkaisvaluuttaan liittyen, että mun ymmärtääkseni samat mekanismit voi hyvinkin toimia tässä. Eli siis ainoa, mikä varmistaa sen, että tämän tyyppinen säästäminen, josta siis tässä lapsenvahtitaantumassa on kysymys, säästämisen kasvaminen, ei aiheuta taantumia tässäkään. Siihen tarvitaan edelleen se fiskaalinen voima, siis se, joka on halukas siinä tilanteessa, jossa kaikki rahanhaltijat säästää, se, joka sitten lisää sen rahan määrää tavalla, joka lisää kysyntää. Ja kun meillä ei ole sellaista hallitusta nytkään, niin mulla on epäselvää, miksi rinnakkaisvaluutta meille toisi aktiivisen taantumia vastustavan talouspolitiikan, ettei samat ihmiset siellä niitä päätöksiä tekisi, kun nytkin selittää, että elvytyksellä ei ole mitään positiivisia vaikutuksia. Toinen sitten on kysymys, nythän me tavallaan tässä korostui monta kertaa, että se nyt erikseen, että kyse on aloitteesta, jossa perustettaisiin rinnakkaisvaluutta eikä korvata tätä nykyistä. Pikkasen ehkä askarruttaa sitten se, että miten kuitenkin velanotto tässä rahoitettaisiin, että kuitenkin myös yksityisillä kotitalouksilla on sellaisia erilaisia projekteja, joihin tarvitaan jonkin verran luottoa, että tavallaan pikkasen mä lueskelin, kun mä valmistauduin tähän myös niin kuin kultakantaa koskevaa keskustelua, jota käydään yllättävän paljon edelleenkin. Ja tässä on niin kuin jotenkin meidän ongelma kuitenkin Suomessa on erinäisinä periodeina ollut se, että luotto on niukasti saatavilla. Dramaattisin sellainen itse asiassa oli suuri nälänhätä tai nälkävuodet 1860-luvulla, jolloin ihmiset nääntyi nälkään ja nälän aiheuttamiin tauteihin. Ja osa siihen kurimukseen oli se, että luotto ei ollut saatavilla, koska silloin Snellmanin hallitus valmistautui hopeamarkan perustamiseen, jolloin ne ikään kuin keräsi sitä rahaa. Rahapolitiikka oli varsin kireätä ja seurauksena oli ehkä 10% väestöstä kaatuminen sitten näihin nälän aiheuttamiin ongelmiin. Nyt mä en usko, että rinnakkaisvaluutan toiminen aiheuttaisi uudet nälkävuodet, mutta tavallaan ikään kuin se, että miten varmistetaan kuitenkin, koska periaatteessa tässä kuitenkin ehkä haluttaisiin, että tämä niin kuin perinteisen rahan rooli pienenee. Ja sitten on tietenkin hyvä tietää, että jos kävisikin niin onnekkaasti, että se kokonaan katoaisi, että kuitenkin niin kuin yksityiset projektit on mahdollista kuitenkin jotenkin
rahoittaa. Ymmärrän sen, että se mistä halutaan päästä pois on tämä ikään kuin loputon luottoekspansio, joka nyt vallitsee, mutta tavallaan niin kuin se 100-prosenttinen kassaparantovaatimus on ehkä paras ratkaisu, mutta ei aivan välttämättä. Ehkä viimeinen kysymys, joka mulla on ehkä kaksi kommenttia, näihin mä sitten lopetan sit varmaan muillakin halukkailla on mahdollisuus keskustella. Yksi on se, että tässä on hyvä pohtia tämän aloitteen suhdetta tämän yksityiseen pankkien ulkopuoliseen rahanluontiin tyyliin Bitcoin. Eli mikä tästä tekee paremman, miksi tämä on vakaampaa, miksi se hinta, massiivinen hintavaihtelu, mikä Bitcoinissa ei olisi tässä ongelma. Mä uskon, että uskon sinänsä, että on huomattavasti vakaammalla pohjalla, mutta koska on olemassa kuitenkin tätä Bitcoin-problematiikkaa, siitä on hyvä keskustella. Toinen on se, että nyt mulla on itse asiassa kolmekin, mutta toinen on se, että kun tätä perustellaan ihan näistä strategisista syistä, niin on huomattava, että esimerkiksi kansainvälisessä talouslehdistössä tälle niin kutsutun narrow bankingin, eli siis kapean pankkitoiminnan käsitteelle on aika laajaa kannatusta. Et muun muassa Financial Timesin pääekonomisti Martin Wolf on sen aika vankka kannattaja. Mä itse asiassa viimeksi tänä aamuna lueskelin niitä juttuja, että on hyvä myös perustella sitä, että kyse ei ole. Kyse on sen tyyppisestä hankkeesta, jossa ainakin osittain ratkaistaan niitä ongelmia, joille ratkaisuilla on olemassa laajalti muuta kannatusta myös kansalaisliikkeiden ulkopuolella. Mutta ihan viimeinen kysymys on itse asiassa ehkä tämä, kuinka olennainen se on sitten teidän asia päättää, mutta Kreikassa oli ilmeisesti hyvin lähellä yhdessä vaiheessa, kun Varoufakis vielä oli. Valtiovarainministeriö oli hyvin lähellä, että siellä oltaisiin siirrytty pois eurosta ja otettu käyttöön uusi valuutta. Mutta mun kysymys nyt on tämä, miksei siellä otettu käyttöön rinnakkaisvaluuttaa? Mä en tiedä, onko teillä siihen vastausta, mutta mua ainakin se kiinnostaisi. Tavallaan siirtyminen yön yli yhdestä valuutasta toiseen on erittäin dramaattinen operaatio. Mutta se, että tuotaisiin käyttöön rinnan toinen valuutta, asioiden selvittämiseen ei välttämättä olisi yhtä dramaattinen. Ja kysymys on edelleen siis se, että miksi niin ei toimi. Mutta tässä mun panokseni tältä erää. Kiitos. Voidaan hyvin pohtia näitä